tahloi vanha Väinämöinen. Älä itke puuvihanta, Vesalehti vierettele, vyöhyt valkea valita. Saat sinä olevan onnen, elon uuden armahamman. Kohta itkenet ilossa. Me varmaankin kaikki olemme Ukko Kolin ystäviä, kalevalaisen kulttuurin ystäviä ja Seppo Huunosen ystäviä. Seppo oli monialataiteilija, hän oli niin monessa mukana, että jälkikäteen muistellen tuntuu oikein yllättävältä, minkälainen ihmemies hän oikeastaan olikaan. Hän yhdisti meitä ja hän yhdisti monta muuta ison kulttuuriprojektin ympärille, kalevalaisen kulttuurin kunniantekoa ja ylläpitoa. Hän ajoi kaikilla voimillaan. Seppo kävi vierailulla Kolilla, mä olin itse silloin kansallispuiston johtajana täällä, ja Seppo kävi kyselemässä, että miten se kansallispuisto oikein niin kuin toimii ja mitä hyvää täällä tehdään semmoista, joka säilyttää kulttuuria ja ylläpitää luontoa. Me retkeilimme tuolla maastossa, kävimme katsomassa silloin keksittyjä lammasaitoja ja lammashoitoprojektia. Seppo innostui tästä lammasprojektista niin paljon, että hän ilmoittautui vapaaehtoiseksi lampaiden hoitajaksi Seppälän tilalle. Seppo oli siellä viikon, laski 10 lammasta joka päivä ja antoi niille vähän vettä ja suolaa ja tuli onnellisen sanomaan, että tätä lisää. Tässä niin kuin näkyy se Sepon taito. Hän oli loistava graafikko. Hän piirsi ohutta viivaa. Hän osasi suunnitella asiat sillä tavoin, että se, niin kuin se sisältö ja muoto löytää sopivan kokonaisuuden yhtymäkohdat. Ja tuossa on malli siitä teatterista, joka oli tuossa hotellin alapuolella olevassa rinteessä. Sepon ajatus oli nostaa 400 henkeen tuon teatterin yleisökapasiteetti. Seppo sitten viimeisteli tätä teatteriprojektia ja antoi sille jopa nimen, että se olisi tämmöinen Kolin Vipunen. Tämä sitten nähdään, pystytäänkö me se joskus toteuttaa. Souda sinisvarsa, souda tähän rantaan. Pesäs hänen rakenna, sen ritva koivun kantaan. Laske pursi pieni, laske valkamaani. Purrestaasin neito nuori, astu asuntaani. Seppo Huunonen viimeistä kertaa puhui täällä viime vuonna ja teemana oli paikan henki. Kun täällä Kolin kansallispuistossa ja kaikissa kansallispuistoissa on kaikissa joku tietynlainen aivan oma paikan henkensä, joka liittyy siihen paikkaan, joka tuo sille paikalle sen ominaislaadun, sen tietyn tunnelman. Seppo teki tämmöisiä tutkimuksia ja omia tulkintoja ja yksi semmoinen, mikä näihin luontopolkuihin liittyy, on, että Mäkrältä tonne Ukko Kolin taakse Ipattivaaralle asti, niin levittäytyy semmoinen pyhä alue. Valtava niin ikään kuin luonnontemppelialue, jossa on koko ajan erilaisia laatuja. Pieni-Kolilla on ihan oma tunnelmansa, Ukko Kolilla on ihan omansa. Seppo oli todella niin kuin Väinämöinen myöskin tavallaan monessa mielessä. Hän oli ristiriitainen hahmo. Hänen kanssaan väiteltiin kovasti. Hänen oma elämänsä oli melko värikästä niin kuin Väinämöiselläkin. Ja toisaalta kuitenkin sieltä sitten löytyy tämmöinen henkinen pitkä ydin, joka sitoutuu sinne hyvin syvälle suomalaisen ja ehkä koko maailmankulttuurin ytimeen. Ja tavallaan se jälki, joka jää tänne, sisältää niin kuin sellaisen tietynlaisen jälkikaijun, joka on hyvin syvä, hyvin moniulotteinen ja juuri sen takia inspiroi. Ja näkin on niin kuin lähtökohtaisesti hyvin tiukan luonnontieteellisen taustan omaava ihminen, mutta tavallaan ja toisella tähän niin kuin henkiseen ja hengillisyyteen johtuu väistämättä.
Miellyttävä kulttuuriluonto oli antiikin kreikkalaisen ja roomalaisen ihanne. Villi erämaa taas pelottava, taruolentojen ja pahojen voimien asuinpaikka. Vasta valistuksen aikana luonto alettiin nähdä esteettisenä kauneuskohteena. Ja siitä käytettiin muun muassa sellaisia laatusanoja kuten viehkeä, arvokas, elegantti tai pittoreski ja ylevä. Luontoon kohdistuu uudenlaisia arvoja, jotka eivät ole suoraan sidoksissa luonnon hyötykäyttöön ja siitä saatavaan materiaaliseen hyötyyn. Luonnon estetiikka ihmisen henkisen elämyksen tuottajana oli luonnon tuottama arvo sinänsä. Koska kauneuden määritelmät saattoivat olla hyvin erilaisia ja ihmiset kokivat ja arvostivat erilaisia kauneuksia. Ongelmalliseksi kysymykseksi nousi, mitä kauneus oikein oli? Oliko se kohteen oma ominaisuus vai ihmisestä itsestä nouseva taipumus nähdä jokin asia kauniina? Kauneuden kokemus liittyy kokijassa syntyvään mielihyväreaktioon, makuun. Maku tarkoitti Immanuel Kantin mukaan mielenkykyä arvioida kauneutta. Kant kirjoittaa, kun luontokohde aukeaa valtavana edessämme ja mielikuvituksemme ei ponnistellenkaan saa siitä kokonaiskuvaa, asettuu luonto käsitteenä samalle transcendentille tasolle, josta ajattelummekin viime kädessä kumpuaa. Subliimilla tarkoitetaan jotakin valtavaa, johon muita ei voi verrata, jota ei voi mitata, laskea tai jäljitellä. Ylevä oli kokemus luonnon suuruudesta, absoluuttisesta suunnattomuudesta, joka jäi ihmisen käsityskyvyn ulkopuolelle. Ehkä sana haltioituminen kuvaa suomeksi tätä selittämätöntä, ihmisen sanattomaksi ja voimattomaksi jättävää tunnetta. Ihmismielen täyttämä hämmästys luonnonilmien edessä on jotain selittämätöntä, suurempaa kuin ihmisen käsityskyky. Luonnon ihailu liittyy ihmisen esteettiseen elämykseen, kauneuden kokemiseen. Luonnon kokeminen palvontapaikkana saa aikaan pyhyyden tunteen ja ajatukset siirtymään tuon puoleiseen. Luonnon kunnioitus alkaa paikan hengen ja luonnon tiedollisesta käsittämisestä, luonnon toimintojen ymmärtämisestä. Paikan henki ja luontokokemus ovat siten niin tiedollisia kuin transcendenttisia kokemuksia, joita ihmisessä syntyy, kun hän lumoutuu ja haltioituu näkemästään ja kokemastaan. Syvällisistä, tunteeseen menevistä, pyyteettömistä elämyksistä syntyy ihmisen elämän pohjavire ja hänen maailmankuvansa perusta, jolle muu elämä rakentuu. Muista, suur on väine, kuuluva mahtava maine rikas. Muista, suur on väine, jalon lempeä laulu rikas. Lauluin voittavi vasti vuoret, lauluin pirstovi panet suuret. Lauluin voittavi vanhat nuoret, lauluin liettihinsä sydänjuuret. Lauluin laineet kiihdyttää, lauluin vihaiset viihdyttää. Soitti vanha Väinämöinen, soitti päivän, soitti toisen, soitti kohta kolmannenkin, yhteen rupeamaan. Kun hän soitti huoneessa, huone honkainen humahti. Kun hän kulki kuusikossa, kuusoset kumarteli. Tai liikahti lehossa, lehot leikkiä pitivät. Kukat umpunsa avasi.
Vesat nuoret notkahteli. Luontorauhan julistus. Tänä päivänä, nyt ja tässä paikassa, juhannuksena Suomen kolilla julistetaan yleinen ja yhteinen luontorauha, Pax Natura. Ja tässä yöttömän yön valossa kehotetaan kaikkia luonnossa eläviä ja luonnossa liikkuvia kohtaamaan maan luonto, kuten ihmisluontokin, kalevalaisen luontosuhteen mukaisella kunnioituksella ja myötäeläen. Juhannuspäivänä Suomen kolilla, Ukkokolin huipulla, luontorauha on julistettu. Declaration of Peace in and with the Nature. Today, now and in this place in Finland, on the sacred hill of Koli, we proclaim general and common peace in and with nature, Pax Natura. And here, in the light of the midnight sun, we encourage everyone who moves in nature to face the beauty of the nature and experience the revitalizing ethical relationship between man and the nature with all respect and compassion. On the highest summit of the sacred Koli Hill in Finland, on Midsummer Day 2023, peace in and with the nature, Pax Natura has been declared. Ollaan nyt sitten vuonna 2023 täällä Ukkokolin pääministerin nuotiopaikalla ja mä ajattelin, että meidän on hyvä aloittaa jollain tavalla tämä keskustelu tästä Pasin erinomaisesta alustuksesta. Sulla oli niin huolella puntaroituja sanoja. Miten, Pasi, sinun mielestä pitäisi niin kuin lainsäädäntöä tai käytänteitä kehittää niin, että nämä kaksi tulisi vähän lähemmäs toisiaan? Että jos me yritetään niin kuin määrittää luontoarvoa ja sitten samalla kuitenkin saada se niin kuin oikeasti heijastamaan paikan henkeä, niin mikä olisi se tapa, millä tämä luonnontieteilijän ja sitten humanistin näkökulmat saataisiin enemmän yhteneväisiksi? Olen jollain lailla luokittunut luonnontieteilijäksi ja biologiksi ja ekologiksi ja luonnonsuojelubiologiksi, niin tämä ihmisen osa tässä yhtälössä niin on mua kiinnostanut pidemmän aikaa ja koen, että mä ehkä olen sittenkin kuitenkin enemmän tieteilijä kuin humanisti, mutta siellä on paljon asioita, joita on vähän vaikea ymmärtää tai sanotaanko niellä, että mikä on faktaa mun mielestä ja sitten taas mikä ei ole faktaa, mutta kuitenkin josta keskustellaan ikään kuin se olisi faktaa. Ja tämä aiheuttaa mulle semmoisen tietynlaisen ongelman, kun mä yritän rakentaa kuvaa näistä asioista. Tuo, miten näiden kahden tiedeihmisen ja sitten tämmöisen humanisti-ihmisen tulisi lähestyä toisiaan, niin on ehkä se, että heidän tulisi tietää toinen toisistaan enemmän. Koska siitä sitten seuraa ne yhteiskunnalliset asiatkin viime kädessä ja ne lainsäädännöt ja muut, jossa sitten voidaan asettaa rajoja ihmiselle ja ihmisen toiminnalle ja monille muillekin asioille. Minusta määrittelee tieteen liian kapeasti näihin luonnontieteisiin rajoittuvaksi tai keskittyväksi, että kun puhutaan myös humanistista tieteistä ja ihmistieteistä, mä itse edustan tätä humanistista puolta, ihmistieteiden puolta, jos käsitellään nimenomaan tätä ihmisen elämismaailmaa ja ihmisen
kokemusta ja niin ihmisen suhdetta ympäristöön, maailmaan. Tuossa 50-luvun lopulla ilmestyi tämä C.P. Snown 2 kulttuuria, jossa niin hän valitti sitä, että niin nämä humanistinen ja luonnontieteellinen eivät ymmärrä toisiaan, että eivätkä välttämättä edes halua ymmärtää. Sinä haluat ymmärtää ja niin minä haluan ymmärtää, että kummankin puolen pitäisi tulla vastaan ja hyötyä siitä toisen puolen osaamisesta. Iso kysymys on nyt siinä, että onko tavallaan se ihmisen kokemus paikan hengestä tai ympäröivästä todellisuudesta, onko se vain subjektiivinen kokemus, jolla ei ole mitään niin kuin faktapohjaa. Vai onko niin, että se inhimillinen kokemus ilmentää myös sen ilmiön jotakin totuutta? Humanistit voivat puhua minä-muodossa, avoimesti tuoda esiin itsensä ja itsensä myös niin tällaisen ihmisen ja ihmiskunnan edustajana, että ei vain niin kuin tällaisen individinä, vaan niin myös tämä ihmiskunnan edustajana. Tässäkin mielessä minusta kyllä luonnontieteet ja humanistiset tieteet lähestyvät toisiaan, että luonnontieteilijöillä on se ihminen siellä kuitenkin taustalla, vaikka he ikään kuin pyrkivät syrjäyttämään sen tai haluavat olla näkemättä itseään ja ihmistä taustalla. Mä nyt sanon sen sanan, jota ei ole vielä lausuttu ääneen, mutta se on hengentiede. Ja se on se sana, mitä ei oikeastaan haluta lausua ääneen. Se on melkein parempi jättää lausumatta ja sanoa, että luonto puhuu meille lausumattomin sanoin, niin kuin Seppo Huunonen viime vuonna sanoi. Mutta siellä taustalla on kuitenkin paitsi syvä mytologisia teemoja, myös semmoisia, mitä voitaisiin sanoa syvähenkisiksi teemoiksi. Näissä, mitä Seppo Huunonenkin on vuosikymmenen ajan tehnyt ja monet muut henkiset tutkijat. Nämä on semmoisia juttuja, että mä itse kanssa uskon, että ihminen tai ihmistiede ja luonnontiede, että ne voi ja niiden tulisikin niin kuin lähentyä ja jopa kohdata. Ja että se ihminen on siellä taustalla, ihmiskunta on siellä taustalla ja että luonto ja ihminen on oikeasti paljon läheisemmin tekemisissä toistensa kanssa kuin mitä me vieläkään tajutaan niin kuin minkään virallisen oppikirjan tai tämmöisen koulukunnan mukaan, että ihminen, luonto ja ihmisluonto oli muuten itse asiassa Seppo Huunosen hänen ehdotuksensa tämän vuoden teemaksi alun perin. Luonnonsuojelubiologit, ne jotka mä tunnen, niin he eivät pysty erottelemaan subjektia objektista, koska se asia on heille tunteenomaisesti niin tärkeä. Luonnonsuojelu on tunneasia. Ei sitä voida tutkia objektiivisesti tuolla olevana, vaan se lähtee siitä ongelma, joka syntyy, jonka ihminen on aiheuttanut, joka aiheuttaa minussa sen reaktion, että tämä ei ole oikein tai tätä pitäisi korjata, ja mä rupean sitä sitten tutkimaan. Luonnolla on tietynlainen taipumus muodostaa yhteiskuntia, ja nämä yhteiskunnat luonnossa on riippuvaisia niistä ympäristöolosuhteista, joissa ne joutuvat elämään. Käytännön olosuhteet johtavat tietynlaisten yhteisöjen muodostumiseen. Ja niillä yhteisöillä on niin kuin oma ilmiasu, ne näyttää joltakin, niissä on tietynlainen kasvillisuus, eläimistö, biodiversiteettikin on niin kuin yksi ulottuvuus, mikä siihen systeemiin liittyy. Joku metsätyyppi muodostaa tietyn näköisen yhteisön tiettynä aikana. Eli meillä on ulottuvuuksia enemmän kuin 3, niitä on ainakin 4, ellei sitten tämä 5, joka on sitten niin kuin se spirit. Ihmisen ja sitten tämän muun luonnon välisestä ristiriidasta, niin minusta se ristiriita tulee mittakaavasta, että ihmisen toiminnan mittakaavasta. Et varmasti meillä on niin kuin perinnebiotoopeille, sille koskemattomalle luonnolle, ihmisen koskemalle luonnolle, kaikelle on mahdollista olla täällä. Mutta sitten kun ihminen koskee sitä luontoa liian voimakkaasti ja liian isossa mittakaavassa, niin siitä ei hyvä seuraa. Ja tällä hetkellä me varmaan ollaan kaikki sitä mieltä, että me ollaan tällä hetkellä menty sen rajan yli, jossa me niin kun ollaan koskettu luontoon ja muutettu luontoa niin voimakkaasti, että jopa meidän oma lajin säilyminen on epävarmaa. Mutta semmoista niin kuin fundamentaalista, aivan perustavaa ristiriitaa en näe siinä, että eikö ihminen voisi elää luonnon kanssa ja niin kuin sanoin, on osa luontoa. Meinen
Kaus muuttuu, vaihtuu, taitoja uusia tarvitaan. Työtkin suuret unhoon hai.